7. Voisin olettaa, että vaikka rankin taso on niin teema paljon. Kumpi tässä on parempi? Niin, mutta Niin. Niin, se eloita mennä tuon vuoteen. Elojen. No, ei eloturna asia. Niin. Mutta sen näkyy mä sanon lukujen valossa. No, okei. Teidän pitäisi ottaa joku pikapeli tai jotain. Ei muut voita sillä 3 minuutillakaan, niin mitäs tää nyt puolella minuutilla? Voi herra jumala. Ja tällä on minuutti. Ei mitään makkoja. Ne luodotaan sun, mutta ei mitään makkoja. Ei vielä täältä on melkein tullut. Niin. Ja se alkaa tonnista. Ja kaikki muu on tullut. Ja ne on mennyt kuitenkin tonni 200. Korjaa. Aika. Kyllä ajoin täällä. Onko se kun nopeasti?